Ykkönen mikä on YouTube. En tiedä, mutta Körmän syynä on. Semmosia tuossa rapulataan ootellessa. No niin, Alkon mieslaulajilla alkaa nähtävästi konsertti. Hotellihuoneeseen kävi pyytämässä. Mut eihän tästä nyt kesken esityksenkään. Pirkko sanoi nimittäin, että ainakaan miesten mukaan et saa milloinkaan lähteä. Enkä minä muutenkaan oo semmonen muuta kuin tietysti maksua vastaan joskus. Täytyy välillä vähän nostaa näitä housuja, kun ei pysty persettä laskemaan, se on vähän... Tämä ei kuulu tähän ohjelman koreografiaan varsinaisesti. Minä olen tämän koreografian laatinut tähän esitykseen ihan itse tämä. Tuossa kun hierasen kohta noita kappaleita, niin pyöräyttelen vähän noita persauksia. Se on sitä meidän nuoruuden aikaista diskotanssia, peräisin niiltä Pettuleva ajoilta, kun maha on aina niin kovalla, että sonta ei ironnut kuin kiemurtelemalla.